enää. Joo, tämä on hauska video. Mutta miksi sä pistit tää hattun päälle? Koska tänään on vappu. Niin joo, puutuin sanoa, että tänään on vappu. Niin kaikki, mennään kotiin. Me vietetään vappu. Okei, Nikita. Ei otakaan. Maki. Sytä! Tossa on mun koti. No niin, mitä sitten tehdään? Hei, katsotaan meidän video. Hei, tämä on hieno idea. Katsotaan. 1 minuuttia. Hä? Kuka siellä on? Hei vanha Nikita. 2 minuuttia. Moikka kaikille ja iloista vappua! Toivon teille paljon naurua, aurinkoa ja